Varsinkin monet PK-yritykset miettii, kannattaisiko palkata oma IT-osaaja vai ulkoistaa IT-ylläpito muille ammattilaisille. Jos palkkaa oman tyypin, toki siinä on etunsa, mutta myöskin täytyy huomioida sitten, että kun kaveri on kesälomalla, kuka silloin hoitaa asiat. PK-yritysten IT-asiat eivät ole hirveän erilaisia kuitenkaan eri toimialojen kesken. Välttämättä se ei tarvitse sitä omaa IT-tyyppiä yrityksessä, jos ulkoistettu kumppani pystyy tarjoamaan nopeasti saman avun. Siksi uskonkin, että tämmöisellä tehokkaalla palvelumallilla, kun Valffikin tarjoaa, pystytään antamaan parasta vastinetta rahalle, koska tunnetaan lähes 20 vuoden kokemuksella ne tarpeet, mitä yrityksillä IT-puolella on. Muistan silloin, kun itse perusin yrityksen 15-vuotiaana. Ensimmäiset 10 vuotta lähes kaikki kesät meni ilman lomia, kovasti painaessa vaan hommia. Mutta mietin aina sitä, että mitä varten tätä kaikkia tehdään. Ja siitä tämä Valffin filosofiakin syntyy, että ollaan valveilla yrittäjän puolesta IT-asioissa. Kun yrittäjä haluaa ottaa vähän rennommin, Valffi varmistaa, että IT-palvelut toimii niin kuin ne pitää. Aina nopeasti, aina turvallisesti.